aika myös yksi pönkkämien pahoja vihollisia. Seuraavassa demonstraatio, kuinka rankaan saadaan lisää liikkuvuutta yksinkertaisella kotimobiilisaaviolla. Jälkärankahan voi aiheuttaa jälkänilkan, lonkan, muun lihaksiston kanssa sen, että ylämäessä reikä on pyöri, kun se tulisi olla suorempi, jotta painopiste saadaan tuonne tarpeeksi eteen, jotta sieltä voidaan ladata kaikki reikärissä asustava voima, hip extensionia, unohtamatta kohti alimpia haluja. Ja kuinka saadaan sinne rankaan lisää liikkuvuutta? Otetaan ensin tuo alaosa rintarangasta, asetetaan kylkimakulle, aletaan suoraan, ylempi, noin 90 asteen koukkuun. Alempi käsi tulee tuonne pikkusen painaltamaan polveen alaspäin, eli fiksoi tämän meidän lannerangan paikalle. Ylempi käsi tulee tukemaan tuonne niskaa. Ja katsokaa, että tästä on mahdollisimman suora linja, tai pistäkää joku katsomaan. Pahivirhe on tämä. Eli rangan suorassa lähdetään kiertämään tuonne yläviistoon kyynärpäätä. Ja täällä puhalletaan ilmaa ulos, saa lisää liikkuvuutta. Palaillaan alkuasentoon. Ja puhalletaan ilmaa ulos. Tunnetaan, kuinka tulee semmoinen kiertovenytys sinne. Koko tuonne kylkikaareen. Ja lihastoimintaketjuun ja siellä rankaan. Niin pasettiniveliin varsinkin. Huomaatte, koko veto menee kyynärpää pitemmälle sinne kotilattiaan. Sitten se onkin olla jossakin kuin taikaiskus. Noin. Siinä alempi osuus rannasta. Ylempi hoituu samaan tyyliin, mutta laitetaan molemmat jalat koukkuun. Muuten samalla lailla alempi käsi fiksoi tuolta, ylempi käsi tukee päätä. Ja sieltä lähdetään kiertämään ja tunnetaan se ylempänä se venytyspuoli. Ja sieltä. Ulos hengityksellä loppuvenytys sinne. Ja tunnetaan, kun tulee lisää liikaa. Olemme puolet. 10 kertaa, eka alhaalta, sitten ylhäältä. Ja kuinka ollakaan, niin alkaa tulla rankaa lisää notkeutta. Tästä tulee tämmönen ja tuohon no. Se on menollaan siinä.